Hei vaan kaikille! Tässä on enää pari höpsöä päivää viikonloppuun, jolloinka Tupekon vuosimallia 2017 pamahtaa Hartwall-areenalle Helsinkiin. Te olette kovasti kysellyt multa somen puolella, että onko mä tulossa Tupekoniin, ja kyllä mä olen tulossa molempina päivinä, eli molempina päivinä minua voi siellä nähdä. Tänä vuonna mä myös tosiaan osallistun muutamiin ohjelmanumeroihin tuo Tupekonissa, mikä on ihan huisisiistiä. Lauantaina mä tuun olemaan paneelissa, jonka teemana on lifestyle-tupettaminen, ja se tulee olemaan kello 14.30. Eli tulkaa ihmeessä kuuntelemaan meidän höpöttelyitä siellä, jos yhtään kiinnostaa. Sitten sunnuntaina kello 12.30 mua voi nähdä päälavalla Try Not To Laugh -ohjelmassa. Siinä on ideana, että minä ja muutama muu YouTubettaja tullaan luomaan sketsihahmot siinä lavalla, ja meidän olisi kai tarkoitus saada ihmiset nauramaan niillä, ja siitä tulee ihan hullua. Sitten kello 15 on semmonen asia, jota mä ehkä odotan kaikista eniten, sillä mun ihan ensimmäinen meet and greet on silloin, ja tää löytyy Tupekon teltalta. Mä oon siellä parin muun YouTubettajan kanssa, ja meitä voi nähdä sen tunnin ajan mun mielestä, joten tulkaa ihmeessä maikkaamaan sinne. Olisi tosi siistiä nähdä. Nämä kaikki kellonajat ja paikat, missä nämä tapahtuu, löytyy tosi helposti Tupekonin nettisivuilta, kun te scrollaatte alas ja etitte mun naaman ja nimen ja painatte siitä, niin tulee tän näköinen näkymä sieltä. Ja tuolta näkee tosi hyvin, että mistä mä löydyn mihinkin kellonaikaan. Mut joo, tää oli ihan vaan tämmönen lyhyt, ytimekäs infopaketti tästä Tupekonista ja siitä, että mä tuun siellä olemaan. Joten toivon mukaan nähdään siellä teidän kanssa, ja siihen asti heipati hei!